No niin, Antti ja Anna. Te olette rakentamassa Imatralle. Minkälainen projekti teillä on? No, meillä on tämmöinen nollaenergia hirsitaloprojekti, missä me halutaan näyttää, että miltä meidän mielestä pitäisi tulevaisuuden rakentaminen olla. Eli käytetään vuoden aikana sen määrä energiaa ja tuotetaan myös samalla. Niin minkälainen alue se Meltola-alue teidän mielestä on? No toistaiseksi vaikuttanut oikein hyvältä. Ollaan aika lähellä kaupunkia, mutta kuitenkin me saadaan aika maalla olla nätissä peltomaisemassa tällä hetkellä.